Kari on kunnossa. Kari, kerro tarina suoraan, että mitä kaikki on tapahtunut. Sulla Suomi ottaa tätä hetkeä. Mitä kaikkea on tapahtunut? Lauantaina alkoi ne maraton, sunnuntaina kesken, mutta ne vähän veni. Ei kun ne oli pidätetty. Tänne oli oikealla, se pääsin pois. Mut minkä takia? Mitä tapahtui? Joku saatana Viljonkka valehteli, että poliisille, että ne on varastunut myös puhelimen vaikka joku. Niin, että joku sanoi, että sä olet varastanut puhelimen. Niin. Vaikka sulla on itekin puhelin hävinnyt, niin... Se on sulle uusi puhelin. Mä ostin jo eilen valmiiksi. Päästään heti vetämään duelia. Nyt ei vedetä duelia. Nyt onko se on ruokaa, onko sulla nälkä, kaikki hyvin? On minä tänään syönyt. Et oo syönyt? On minä vettiä, en minä nälkä ole. Kuka se mulle sinä olet? Sulla oli tulta. Se on matkaopas, joka auttoi. Kerro vaan. Jes. Ai. On tulta? Joo. Se oli vähän vittumasta, kun ei sieltä pystynyt soittamaan vaikka joka päivä, kun pitää soittaa. Joo, siis voi sanoa, että semmonen etsiskelyoperaatio oli, että sä oot pyörinyt kaikkialla uutisissa. Varmaan 5 uutisartikkelia sun katoamisesta. Kaikkialla lehdessä ja vielä paikallisessa mediassa täälläkin yksi. Se oli joku Kolonos poliisi, missä minä olin. Kari. Mitä? Ui vittu. Kusista vessan vettä on juonut tuolla paskasi kyllä ollut. Mut Kari, opiksä tästä jotain nyt tästä kerrasta? Joo, että ei Portallin kannata mennä. Haluatko Kari uuden teepallon? No mielellään. Mulla on ollut torstaista, että mä katon. Mulla on kengän nauhoja. Mitä ne teki sun kengät? Tää Kari, Kari. Ne ottaa multa kaikki. Housusta ottuvat työt. Ei kun no... En tiedä mahtuu. Uudet vaatteet. No mielellään minä aikana suihkussa, kun laitan rahan vielä. Joo, haluatko käydä heti suihkus? No mielellään joo. Joo, mä tilaan taksi. Päästään jatkamaan. Ollaan siis Sampen kanssa etitty sua ympäristä. Joo. Eilen löydettiin sut. Ei tarvi Miko tilaa. Eilen. Niin eilen tiedettiin, että missä sä oot. Jaa. Joo, mä olin sillä, että siis oli oikeesti tosi pahat tilanteet. Siis... Ei sillä muuten mitään hätteä ollut, mutta on pituutti vaan se, kun ei pysty ilmoittamaan, että missä minä oon. Sun pitää soittaa sun äitillesi, niin muistatko se numero? Muistan. Joo, jos sulla on tosta puhelinta. Mä olisin lauvaltana soittanut, mutta sormi vipautti, kato niin paljon, niin ei pystynyt. Joo. Eihän se näkynyt tuolla. Ei näkynyt. Me vähän kauemmas tästä, niin. Mistä sä oot? Aina se pitää se plus kolmopilla laittaa. Mut miksi sua pidettiin näin monta päivää siellä? En minä tiedä. Ne otti jotain oikeudenkäyntikulua. Eikö tänään oli se kun oikeudenkäynti tuli. Antuiko se sakkoja sun? Ei mitään. Ei mitään. Me puhuu vähän kauemmas, niin ei kuulu mitään tänne.